No niin, morjesta vaan. Eli tehdään tuonne lohkoon tehdään tuluppa tämän bensapumpun, mekaanisen bensapumpun tilalle, niin mulla on nyt suunnitelma, että mä leikkaan tosta ensin suoraan ton noin, että mä saan sen hyvin käymään tonne porakoneeseen, kun se on suora linja ton kanssa. Ja tosta voidaan leikata vaikka tuo pois vielä. Noin, saadaan tommonen sopiva palikka, porataan reijät ja sen jälkeen leikataan vaan tuo muoto pois tosta, niin tulee hyvä. Joo. Ei mitään, minä leikkaan tuosta ton palikan irti, niin jatketaanhan sen jälkeen. Tää vähän viilata tosta pois.
Noin. Reikäli taas nyt siinä. Katsotaan sattuuks ne kohdalla. Noin. Noin. Ei muuta kuin nyt mä vaan muotoilen sen nätiksi tohon noin, niin se on valmis. Ei kauaa nokka tuhissa. Tuli muuten mieleen tossa, kun edellisellä videolla puhuin siitä virranjakajan tästä tulupasta, niin siihen on saatavana valmistakin. 1700 ruiskussa on kuulemma alkuperäisenä semmonen tuluppa, mikä on tossa noin, just semmonen, mitä mä suunnittelinkin, mutta se on alumiininen. Ja näkyy hintaakin olevan huimat 10 euroa sillä, että ei olisi paha hintanenkaan, mutta no, katsotaan nyt, tilataanko se aluminen. Mulla on tossa kyllä nyt sorvit ja vehkeet, että saadaan kyllä tehtyäkin, ettei tää nyt mikään ongelma oo tehäkään siihen sitä, että mutta joo. En mä tiedä. En mä varmaan tosta nyt rupee enempää kuvaamaan. Sahan rautasahalla tosta enimmät reunojen läheltä pois. Ja sitten niin rälläkällä lamellilaikalla muotoilen sen siistin näköiseksi tohon noin, niin se on silloin valmis. Ja sillä hyvä. Se ei tarvi sen isompia projektia tämä. Niin. No, katsotaan. Minä voin tuossa vähän näyttää valmista tuotetta, kun minä saan sen valmiiksi. Niin katsotaan sitä vielä sitten jossain vaiheessa. Niin, katsotaas käykö. Elikkä tämmönen siitä nyt tuli. Vähän viilaa ja vähän rälläkällä puhistelin sitä ja tasoa pyyhkäsin tossa hieman paperipäällä suoraksi ja reikii pienet senkkaukset, repöt pois, niin. Sehän käy siihen, kun olisi tarkoitettukin. Noin. Tuossa on vähän pitempi pinnapultti. Siitä tulee tuohon öljysuodattimelle semmonen tuki sitten. Noin. Se on siinä. Taas yksi homma olisi tehty valmiiksi. Ei muuta kuin jatketaan seuraavan projektin tiimoilta. Kiitos seuraamisesta. Morjens.